No niin, me on kävelyllä. Mä oon siis kesäblogityyppi. Mä oon kävelyllä ton random tyypin kanssa. Ja tuolla on hieno suomalainen sisurekka. Mä en tiedä jos näkyy niin hyvin, että toi aurinko paistaa suoraan kameraa päin. Tai paistaa kun mä kuvasin tonne. Mutta niin, me ollaan kävelemässä. Hieno maisema keskellä kesää. Ja onko toi kummallista? Toi akka katto. Että oi, siinä on kamera, en oo ikinä nähnyt ennen. Joo, kiva. Niin, täällä kävelemässä random tyypin kaa ja niin. En oo käynyt taas vähän aikaa tekee vlogia nyt viime aikana, mä en oikein kerännyt. Mutta joo, nyt sitten taas vlogi, mutta joo. Tämmönen pikainen vlogi, niin lisää tulee. Mä oon kesävlogityyppi.